Lepistö edustaa Kontion uutta huvilasuunnittelua. Se soveltuu ulkonäkönsä ja muotonsa ansiosta erinomaisesti nykypäivän kaavoitetuille tonteille. Sisustus henkii nykypäivää monine kauniine yksityiskohtineen. Alakerrasta löytyy muun muassa 2 tilavaa makuuhuonetta, tupakeittiö ja toimivat pesu- ja WC-tilat. Saunaosastolla on väljät tilat ja hyvä näkyvyys järvelle. Valkokuultokäsittely tuo ikuisen kesän tunnelman ja raikkauden sisätiloihin. Lepistön parvella on ainutlaatuinen lyhtyaula. Hieno ja inspiroiva paikka tehdä vaikka etätyötä. Lisäksi parvelle on tilaa toteuttaa esimerkiksi nukkuma- tai oleskelutilat. Alakerrassa on tilaa 61 neliötä ja parvella 6. Kokonaiskäyttöalan ollessa 98 neliötä tilaa riittää siis isommallekin perheelle. Lepistön kuisti on todella tilava ja tarpeeksi korkea, jotta valo pääsee esteettä sisätiloihin. Kuisti suorastaan houkuttelee ajan viettämiseen. Isot pariovet avautuvat kuistille ja luovat tunteen luonnon läheisyydestä. Lepistöstä löydät useita pohjavaihtoehtoja saunalla ja ilman.